Morjesta vaan kaikille. Nyt ollaan päästy Helsinkiin, viikonloppu alkamassa. Sää on harmaa, mutta mieli on kirkas, koska nyt tehdään yhteistyövideo Monday-poikien kanssa. Sulla on tosi laadukasta kamaa, sä käyt mielenkiintoisissa paikoissa ja muutenkin teet niinku useasti sisältöä ja oot tehnyt jopa daily bloggausta. Mutta silti sun tilaajamäärät on vähän yli 100. Ootko sä itse pettynyt siihen vai ootko sä odottanut enemmän? No se on oikeastaan, mun tilaajamäärät on niinku... Se on oikeastaan suhteessa ollut siihen, että kuinka paljon on tehnyt videoita. Ne on nyt lähtenyt niin kuin loivaan kasvuun ja yhden tämmöisen someammattilaisen kanssa juttelin kesällä, joka on tehnyt sitten enemmänkin appipuolelle juttuja, niin että kun kriittinen massa ylittyy, niin se lähtee siinä vaiheessa niin rakentilailla ylöspäin. Mutta sitten kun vähän katsoo sitä, Googlella on ja YouTubella on ne analytics siellä, että pystyy katsoa vähän tilastoa, niin ne on suurin piirtein samanikäisiä kuin minäkin, niin mun katsojat, jotka tietenkin osaa ehkä samaistua vähän samanlailla mun siihen sisältöön kuin ehkä sitten 20 vuotta vanhemmat tai 15 vuotta nuoremmat. Joo. Ja sitten just niin kuin aikaisemmin puhuttiin siitä, että 30, 25, 30, 35-vuotias, niin ne ei ehkä ole niin YouTubettajia tai katsojia niin kuin sitten ehkä nuoremmat. Niin just. Ja sitten se ei ehkä leviä kulovalkojan tavoin, niin kuin, kun meidän, jos miettii, että kouluissa, lukioissa, yläasteilla, niin siellä on niin kuin satoja ihmisiä siinä samassa yhteisössä ja se leviää siellä, kun yksi löytää yhden videon, niin se lähtee siellä leviämään, että hei, ota tämä. Mutta sitten meidän kuitenkin, kenen kanssa me ollaan päivittäin tekemisissä se ihmismäärä, plus että kuinka moni niistä on sitten kiinnostunut YouTubessa ylipäätään, se on huomattavasti pienempi. Kyllä. Plus, että mä tuossa just mietin matkalla tänne tätä juttua, että ruuhkavuodet, kuinka monella on lapsia ja niin se on niinku se aika, mitä voi käyttää sit siihen YouTubeen katsomiseen. Joo, just näin. Niin se on no, varmasti tosi paljon rajaa. Kyllä. Ja kiitos tästä. Palataan. Moro. Oli tosi hauska setti tuossa Samuelin kanssa ja Mandeen tuolla tiloissa käydä tekemässä tämmönen yhteistyövideo. Käykää tsekkaamassa, se linkki menee tonne tekstikenttään. Nytten tästä eteenpäin Helsingin keskustaan, siellä hyvä frendi odottaa. Aletaan rupattelee hänen kanssaan aiheesta, mitä pitää tehdä, jos haluaa päästä lentoalalle töihin ja liikennelentäjäksi. Ja siitä on tulossa seuraava lentostori myöskin, joten kannattaa tsekkaa. Mutta tää oli tämmönen pläjäys, lyhyt pläjäys tähän perjantai-iltaan ja Helsingin harmaaseen iltaan. Kiitos kun tsekkasit tämän videon, tsekatkaa Monday-video, tilatkaa molempien kanava, seuratkaa Instagramissa ja me palataan taas juttuun. Moro!